Robo tässä uudella setupilla uudessa huoneessa. Ja totta kai meidän on pakko puhua Katowicesta, joka just sai päätöksensä. Muutenkin on aika tärkeässä pisteessä CS tänä vuonna, kun iso turnaus alla ja RMR-sykli alkaa tossa kohta. Ja me aloitetaan tää video Katowicella ja sillä, mistä kaikki muutkin on ihan syystäkin tässä puhunut viime aikoina. Ja se on Spirit ennen kaikkea, mutta ennen kuin me Spiritistä puhutaan edes tiiminä, meidän on pakko puhua Donkista. 17-vuotias supertähden alku. Ja tässä tilasto tästä Katowicen turnauksesta. Nää olisi vaikea asettaa ihan siihen kontekstiinsa, jotka nää ansaitsee. Tämä video teille tuo Skin Vault. Skin Vault on CS Keisarin perustama sivusto, jossa voi myös ostaa skinejä 0% ostokuluilla ja maksuna käy muun muassa Mobile Pay, eli se on nopeeta ja helppoa. Skin Vaultissa on myös se hyvä puoli, että sieltä saa skinejä jopa 30% halvemmalla kuin Steamin omalta kauppapaikalta. Tästä pääsee tänne ostosivustolle laaja valikoima skinejä, jota voi sitten filtteröidä riflejen, pistooleiden tai veitsien perusteella. Mulla itellä on tähtäimessä stiletto. Voisin ehkä toisen puukon nostaa mun flipknifei kaveriksi, niin täällä on sitten valikoima näitä. Mä en oo ihan vielä päättänyt, mihin mä tuun päätymään, mutta jonkun mä täältä tuun nappaamaan tässä seuraavien viikkojen aikana varmastikin. Moni on varmaan nähnytkin Skin Valton ensen Dyhan Havun kumppani. Tää on luotettava kotimainen sivusto, 0% ostokulut. Ei muuta kuin skinejä vaan selailemaan Skin Valtista. Ja kun sä käyt ostoksilla Skin Vaultissa ja rekisteröidyt kuvauksesta löytyvällä linkillä, tuet samalla meikäläistä, joten iso kiitos siitä, jos niin teet. Linkki löytyy videon alapuolelta. Mutta esimerkiksi tää kuva toimii aika hyvin, tässä on Katowicen isoimmat ratingit koskaan, siellä on Pasha, siellä on Olofmeisteri, Nikola 1.51, onko se korkein, Devicet, Simplet tulee käsittämättömin koville ratingille, 1.31, noi on siis sairaita numeroita, ihan semmosia jumalaisia kuningastason numeroita, meillä on Brocky tuolla, meillä tulee Jame viime vuonna pelas hyvin, mutta sit meillä tulee Donk, jonka tää palkkino se vähän peittyy, kun se on tossa mustalla, mutta 1.62 itseasiassa tää jäs oli ja turnauksen lopussa, minne sitten Donkki vielä vähän nosti noita statsia. Siis se parans pelinsä, mitä pidemmälle mentiin. Tää on kaikkien aikojen paras debyytti turnaussuoritus koskaan, tai kaikkien aikojen paras turnaussuoritus koskaan. Mä en edes liioittele, kun mä sanon, että tää on kaikkien aikojen paras turnaus keneltäkään yksittäiseltä pelaajalta. Tää on parempi ikään Simplen suorituksista, parempi kuin mikään Zaiwon huikeista suorituksista, parempi kuin mikään Nikon jumalaisista suorituksista. Nikohan pelas kertaalleen tällä samaisella reitingillä, mutta se pelasi puolet vähemmän karttoja New Yorkissa 2017. Donk pelas kuitenkin 12 karttaa, hyvä otanta ja ihan sairaala numeroilla. Nämä kaikki numerot on käsittämättömiä. Siis mieti kun yksittäinen pelaaja, siis Sanotaan Navista vaikka IM. Jos IM pelaa yhden tämmösen kartan turnauksessa, niin se on silleen niinku äärimmäisen hyvä kartta, ja sitten kautta ehkä äärimmäisen hyvä turnauskin, mutta Donkki teki, siis tässä on se keskimääräiset statsit. Sairaata numeroita. Donkki pelaa tässä turnauksessa 235 kierrosta, joista 79 se otti enemmän kuin yhden tapon, eli puhutaan multikill-kierroksista. Sillä oli 84 kierrosta, missä se otti 0 tappoa. Sillä oli melkein saman verran tappoja, missä se otti multikilli, kuin missä se otti 0 tappoa. Ei pitäisi toimia, ei pitäisi olla mahdollista. Sitten tässä vähän avaustilastoja. Donk rifle-pelaajana otti 36% joukkueen avaustaisteluista hyökkäyspuolella, joka on siis todella iso määrä. Ja sitten se rifle-pelaajana voittiin 71%. 71%. Kaikki nämä numerot on semmosia, että ei pitäisi olla mahdollisia, ja kaikki te, jotka olitte kattelemassa näitä pelejä, te näitte tämän kaiken mahdottomuuden, mitä me saatiin todistaa. Ihan ennennäkemätöntä peliä, ja siis tää on vaikea asettaa kontekstiinsa. Niin hyvä, että monet varmasti epäilee tässä vaiheessa, onks tää Donkki legit? Voiko oikeasti pelata näin hyvin 17-vuotias kaveri ekassa isossa lanissa? Pakko sä kai uskoa, siellä oli pari vähän epäilyttävää klippiä. Pari epäilyttävä. Tässä yksi joka oli niinku aika käsittämätön. Tuosta Frozeni ottaa pois, joka puskee vaan tonne overpassiin Fountain alueelle. Sillä oli hyvä kärry. Se fiilasi tota peli tosi kova, eikä tossa oikein muutakaan voi sanoa. Tässä sen finaalin statsit otti 82 tappoa finaalissa, kun seuraavaksi kovin suorittaja Shiro 53.
ei pitäisi olla mahdollista, mutta niin se vaan donkilla tällä hetkellä on. Ja kysymys kuuluu oikeastaan vaan, että kuinka kauan tämä voi jatkuu, tai voiko tämä jatkuu? Ja tässä vaiheessa, no varmaan me ollaan epäilty jo tarpeeksi pitkään, että tämänkin turnauksen aikana epäätiin, että okei, kun tulee tänne iso turnauksen maailman parhaita vastaan, niin jatkaako se jatko? Mietittiin, että sitten kun mennään lavapeleihin, jatkaako se siellä? No, ei itse asiassa jatkanut, se parans. Mennään finaaliin, feissiin vastaan. Olisiko Karrikan Antistra tänyt sen pois? Ei pystynyt sitä tekemään, vaan Donkki pelasi donkauttaen tämän koko turnauksen ihan yhtä hyvin kuin mitä se aloittikin. Ja jopa siis ehkä paranskin vähän. Että kai se on pakko uskoa, että se tulee olemaan just näin hyvä. Totta kai tiimit tulee keskittyä ihan käsittämättömän paljon Donkin pysäyttämisiä, että joka ikinen kerta, kun millään tiimillä on Spirit vastassa, niin sillä tiimillä on vain yksi tehtävä, ja se on pysäytä Donk tai vaimenna ainakin Donk, niin ettei se ihan yksin voita näitä matseja, niin kuin se täällä Katowicessa teki. Että varmasti tää tulee ehkä vähän vaikeuttaa Donkin, varsinkin noita entry-taisteluita, mutta siis tällä lapsella on nämä mekaniikat niin hyvin kunnossa ja toi pelin luku niin hyvin kunnossa. On pelannut tätä peliä 4-vuotiaasta lähtien kuulemma. Et pelottava kersa tuolta jostain Siperiasta. Ja tätä ei oikeasti voi liikaa myydä. Siis koska tää on niin käsittämätöntä. Jos joku miettii, että Robo, sä nyt älä nyt ylihypetä. Tää oli yksi turnaus. Robo, tää oli vaan yksi turnaus ja mitä tässä oli muutama matsi, 12 karttaa, älä nyt liikaa myy tätä. Ei, siis tää on pakko myydä, koska mä tiedän, että CS-maailman isoimmat persoonat on tyrmistyneitä. Mekin kun noita pelejä kateltiin ja selostettiin toimistolla, niin mekin oltiin siellä silleen, miten tää on mahdollista, meillä ikinä nähty tällaista. Tää on täysin ennen näkemätöntä, verrattuna jopa siis Saivuun sisääntulon, verrattuna Monesin sisääntulon CS. Tää on siihenkin verrattuna niinku erikoista ja erikoisen hyvää. Tuleeko tää kaverista vaan dominoimaan CS2-kenttää tästä lähtien? Ehkä se tulee tuolla jännällä gripillä. Varmasti tällä hetkellä moni kopioimassa Donkin settingit, asetukset ja hiiret ja hiiren otteet ja kaikki. Mä en tiedä, mitä me just todistettiin. Voiko tää jatkuu? Mulla ei ole tähän vastausta, mutta siis mikään ei ole toistaiseksi antanut merkkejä siitä, että tätä Donkki olisi joku pysäyttämässä. Ja se on aika pelottava ajatus. Spirit mahdollisesti tämän vuoden ykkösjoukkue tulee olemaan. Sillä ei oikein mitään maha. Ja mä en edes tässä vaiheessa halua antaa Spiritille hirveästi kredittiä. Siis okei, kyllä ne muutkin pelasivat siellä hyvin. Shiro pelasi hyvän turnauksen, Zontix pelasi hyvin. Niitten toi yksi ukrainalaispelaaja siis, ja tiiminä ne koolas hyvää CS:ää, mutta mä en halua antaa yhtään kredittiä kenellekään muulle kuin Donkille tästä turnausvoitosta, koska ilman Donkkiin ei olisi tätä tehnyt. Sama asia, että en mäkään saa kiitosta siitä, jos mä nousen tuolla Ruotsin laivaan ja kapteeni tuo meidät aamuksi Tukholmaan. En mä saa siitä mitään kiitosta. Mä oon vaan siinä laivassa mukana, ja niin oli noin muut pelaajat tuossa Donk-nimisessä laivassa mukana, kun se toi Spiritille Katowicin voiton. Joo, enimmäkseenhän toi Katowice oli Spiritti, ja totta kai sen takia se on se iso tarina tästä turnauksesta. Feisi jälleen kerran finaaliin, ne on ollut joka ikisessä CS2-finaalissa, joten se on suorituksena sinänsä hyvä. Kukaan ei vaan pysäyttänyt Spirittiä tässä vaiheessa. Maussi oli ihan jees. Toki tossa semifinaalissa Feisiä vastaan ei oikein ollut saumaa. Ja siinä sitten Brollan ja Zertion tässä turnauksessa tuohon semifinaaliin mentäessä Maussin parhaat pelaajat ei pelannut lähellekään tarpeeksi hyvällä tasolla. Varsinkin Brollania vaan hyväksi käytettiin siellä Ancientin B:llä. Se ei saanut siellä yhtään mitään aikaiseksi. Se oli yksi syy siihen, miksei Ancientia Maussi pystynyt comebackkäämään ja voittamaan. Toi on vähän pelottava merkki, että käsittäris noin pahasti Brollanilla. Niin, koska se on tähän mennessä näyttänyt kuitenkin niin hyvältä, niin se on sitten ehkä sellainen juttu, mitä Maussi sitten pitää tästä eteenpäin miettiä. Onko tämä sitten kuitenkaan se kaveri, johon me luotetaan? Impatista voi sanoa, että hyvä turnaus. Siis tosi hyvä turnaus. Ja se, että Impat postaa tuommoisen 1.10-reitingin ja oli tuossa semifinaalissa Maussin tokaksi paras pelaaja, niin ei mun mielestä enempää Impatilta voi kysyäkään. Ja Impatin 3K-dessulla ylipäätään toi Maussin tuohon peliin mukaan, kun tuntuu, että kukaan muu ei saanut sieltä mitään irti, kukaan muu ei saanut pysäytettyä feissiin, niin siihen ainakin jokseenkin ja hetkellisesti Impat pysty. Ja turnaus tullaan osittain muistaa myös ensin Dreamrunista. Puolalaistiimillä meni playoffeihin asti, ja ne otti isoja päänahkojakin. Ne voitti Vitalityn tässä turnauksessa, voitti Astraxin siellä play-inissa, voitti G2, mutta sitten näissä parissa seuraavassa ratkaisupelissä
No oli siellä paukkuja esim. Falcon Seekin vastaan, mutta mä vähän luolen, mä vähän pelkään, että tää tulee jäämään aikamoiseksi poikkeukseksi, semmoiseksi tuhkimotarinaksi, jota voidaan muistella ainakin silleen pikkusen näistä vuosia eteenpäin. Tää, muistatteko 2024? Joo, se oli se tosi outo vuosi, kun ensin oli hetken aikaa se melkein kokonaan puolalaisjoukkuja. Ne meni muuten sinne Spodek-areenalle asti. Eikö se olekin outo vuosi? Niin oli, niin oli. Mä en usko, että tää tulee jatkuu. Mä en nähnyt tossa pelissä ihan tarpeeksi sellaisia elementtejä, joiden päälle sä voit rakentaa. Ja sen takia mä uskon, että ensin tulee olla aika vaikea duuni päästä tosta RMR-stäkin majoreille, mutta toki toivotaan niiden kannalta parasta, mutta tää saatto jäädä ehkä tämmöiseksi yksittäiseksi kivaksi poikkeukseksi. Ja mites sitten Navi-tsekkaukseen? Mä tiedän, nyt varmaan kommenteissa moni on silleen, Robo, sä just myit meille Navi, ja sä sanoit, että Navis tulee maailman paras joukkue tyyliin, ne tulee voittaa turnauksia. No jotain sinne päin mä sanoin, ja tässä turnauksessa nähtiin osittain välillä sitä Navia, joka oli mun mielestä just niin hyvä, kun mä puhuin tuossa edellisellä videolla. Täällä Katowicessä tää homma karjutikin yllättävän pahasti ehkä sitten taas yksilöihin. Ja siihen lukeutui koko tiimi mukaan, Aleksi mukaan lukien. Tuossa Falconsia vastaan sulamisessa kyse oli Aleksista, oli koko tiimistä. Mitä Aleksi sanoi ton pelin jälkeen, kun ne hävisi tämän loistavan 10-3 johon jälkeen, niin se kertoo, että tiimi alkoi pelkää duelien nottoja, kukaan ei halunnut ottaa vastuuta, ja se on ehkä tällä hetkellä tulee olekin sen Navin akilleen kantapää, koska kuitenkin tästä tiimistä puuttuu se kokemus, ja mä näen hyvin, miksi täällä kokoonpanolla saattaa mennä jossain vaiheessa toi peli tosi jäiseksi, vaikka se järjestelmä on mun mielestä tosi hyvä, ja mun mielestä Alex B. Liida on tosi hyvää CS:ää, mutta kaikki ei ole kuitenkaan Liidun harteilla näissä peleissä. Sen takia joku Falcon sekin varmaan voitti, koska niillä on tässä joukkueessa Magisk Snappin lisäksi. Ja toi Magisk, nelinkertainen major voittaja, se voi ottaa roolia siellä silleen, että ei tarvii kaikkea Snappin tehdä. Snappin ei tarvii joka ikisen pelaajalle itsekseen kertoa, että mitä sä teet tai miten sä ratkot, vaan niiltä tulee niitä ideoita. Ja ne pelaa viisaasti noilla isommilla stageilla. Niin sen takia mä varmaan kuitenkin haluan vielä nähdä Navissa vielä jonkun kokeneen pelaajan tässä tiimissä, jos Aleksi B luetaan se, mä sen voi lukea kokeneeksi pelaajaksi, mä ainakin vertaa tähän tiimiin, mutta on tarvitsisi jonkun kaverin. Tuleeko se ole simple? Koska Simple kuitenkin tuolla Katowicessa kävi, siellä sitten haastateltiin ja sanoi, että mahdollista on, että majorin jälkeen tulee palaamaan kilpa-CS:n pariin, niin se on edelleen Navin päällä se yksi iso. Ehkä se on kirkas valo kuitenkin, en mä näe sitä mitenkään harmaana pilvenä, vaan se, että kyllä mä luulen, että Simple tulee vielä Navi-paidassa pelaamaan ja verrattain nopeastikin. En haluaisi, että se ottaisi Wonderfulin paikkaa, mutta Wonderful oli tässä turnauksessa hyvä. Itse asiassa tosiaankin hyvä vertaa tähän tiimiin muuten. Enkä mä en tiedä, tässä vaiheessa tuntuisi ehkä vähän karulta nyt alkaa yksittäisiä pelaajia syyttelee, ja mä tiedän, mä oon niitä sormia osoitellut ennenkin, mutta tässä on semmosia pelaajia, joita pitäisi ehkä saada enemmän niissä rooleissaan irti, ja siinä vaiheessa mä puhun ehkä eniten IM:stä. Tiimille ei ole kuitenkaan aikaa hirveästi tässä nyt ottaa rennosti, vaan suuri osa noista joukkueista lensi suoraan Romaniaan, missä tullaan pelaamaan yksi vuoden isoimmista turnauksista, ja se on tietenkin se majoreiden viimeinen karsinta, eli RMR:t. Keskiviikosta lähtien ystävänpäivä aloitetaan sitten RMR:llä, ja ekassa RMR-lohkossa tullaan näkemään muun muassa Navia, ja äärimmäisen iso paikka. Ja äärimmäisen isot paineet kaikille joukkueille, vaikka sä ootkin semmonen joukkue, jonka pitäisi mennä läpi, ja sä todennäköisesti tuut menemään läpi, mut sä et saa tehdä niitä virheitä, nää matsit autetaan taas best of ykkösinä, niin tää on iso paikka, ja jos mä katsoin tää Navinkin turnauskalenteriin, niin tää on niinku pakko, tästä on ihan pakko mennä läpi, onhan toi tiimi kattaa semmonen, että tosta pitääkin mennä läpi, mut täällä ei oikeesti saa kaatuu nenälle kovalle asfaltille, koska sen jälkeen jollain Navillakin niin niiden seuraava turnaus olisi, jos ne pääsisi majorille, ne olisi joskus 2 kuukauden päästä, niin siinä olisikin sitten peiliin kattelemisen aika pitkään, niin tästä täytyy mennä läpi. Navin RMR-gruppi sen näköinen, että kyllä tosta läpi pitääkin mennä, toki FaZe, VPG, 2 Falcons, täällä on kovia tiimejä, mutta on täysin tämmösiä Enterpriseja ja Into the Breacheja, jotka nykytasolla ei kyllä pitäisi läpi mennä. Selkeä sitten RMR-lohko B, joka itse asiassa mun papereissa on vähän enemmän stacked. Täällä on Vitality, Mouse, C9, on Monte, Spirit, joka on siis tällä hetkellä varmaan paras joukkue
on astraalista, tuolta löytyy ensi herroksi. Mun mielestä tää B-lohko on vähän vaarallisemman näköinen, niin kyllä Navin täytyy mennä läpi. Ja eikö tosta maussikin mene läpi, uskotaan näin. Ja jännä päästä RMRiin seuraamaan, niissä oikeesti nähdään niitä tunteita pinnassa kaikille joukkueilla. Oikein paljon kiitoksia, kun kotoitte tämän videon. Uus huone meikäläisellä. Vähän kaikuu vielä. Mä tilasin tänne kyllä tommosia akustiikkapaneeleita, niin saadaan vähän äänimaailmaa parannettu jo. Ehkä vähän lisää koristeitakin tänne. Katsotaan, miten tää muotoutuu, mutta se jatkuu ja me jatketaan seuraavalla videolla. Moro!